Lopulta Pipsa Saarilahden laukaukseen, kun Silja Tuominen tarjoilee Saarilahdelle kova laukaus etu ylänurkkaa kohden, mutta Kiviaholta mainio torjunta tuohon ja Ella Pesonen loppujen lopuksi sitten tilanteen siivoo. Sitten on pallo verkossa, sen pääsee puskemaan Ilves-joukkueesta Aino Rasinen verkkoon ja näin Ilves siirtyy tässä kamppailussa 1-0 johtoon. Toisen jakson alku on ollut kyllä hengästyttävä ja 47. minuutti on kellossa, kun Ilves siirtyy tässä kamppailussa kotijohtoon.